joka on tossa mun ihan alapuolella. Hyvä. Katsotaan, oliko se vaippi? Se oli vaippi. Luva. Toinen tuli just ylös. Bräkki. Se oli vissi se, että se tulee väkeä. Tuleeko? Roundellasta vai? Downi. Toinen hyppäs alas. Missä? Niitten boxen kanssa. Downi, se on downi. Taas! All targets eliminated. Tulihan se sieltä.